Mä sanoinkin tuossa tuolle Antille, että se on väliä, mitä lounaan jälkeen puhuu, kun kukaan ei kuuntele. Mutta joo, mä oon itkeä tirauttanut tänään jo monta kertaa. Onko joku muu, joka on tänään itkenyt? Kivaa, koska mä jotenkin luotan siihen, että Noora aina vähän itkee. Niin. Mä tiesin, että mä vähän häiritsin sua, joo. Okei. Eli Höykinpro Milla ja sosiaalityöntekijänä olen ollut Seinäjoen kaupungilla 10 vuotta. Ja sit mä mietin jo vähän uran vaihtoa, mutta sit mun yksi tuttava totesi, että sä voit lähteä lastensuojelusta, mutta lastensuojelu ei voi lähteä sinusta. Ja sit mä ajattelin, että ehkä mä jatkan sit lastensuojelua. Nyt sit perhehoidossa. Teen toki myös avoperhetyön kehittämishommaa ja ehkä vähän siellä mukanakin sitten. Tämmösiä Tuula mulle esitti tämmöisiä kysymyksiä. Mä en ehkä kauhean kattavasti kaikkeen vastaa, mutta tästä lähdetään liikenteeseen. Sen verran Familarin sijaishuollosta, että täällä alueella ehkä vähän uusi nimi, mutta ei olla toki uusi toimija. Että sijoitettuna on yli 100 lasta, tukiperheessä yli 100 lasta, laitoshoidossa noin 400 lasta. Ja Suomen perhehoitopalvelut on se taho, joka on aikaisemmin kouluttanut, ja nyt me ollaan sitten samaa firmaa, kohta virallisestikin. Puhutaan tosiaan perhehoidon valmennuksesta terapeuttisessa viitekehyksessä, ja tämä ei ole ihan mikään uusi juttu Familarissa, eli sitä on tehty ja harjoiteltu jo noin 10 vuotta. Mutta tämä on sillä tavalla, mennään vähän hassussa järjestyksessä, että me olemme Antin kanssa ja meidän perhehoidon työntekijöiden kanssa menossa huomenna ja ylihuomenna uuden koulutuksen lanseeraukseen. Eli mä kerron nyt tästä ennen kuin mä ihan kaikkia edes tiedän. Eli itse lähinnä mietin sitä, että minkä takia valmennusprosessia pitää lähteä kehittämään, niin tässä on tämmöisiä yleisiä näkökulmia siihen, minkä takia me ehkä tarvitaan vähän uutta näkökulmaa. Eli lasten ja perheiden haasteiden muuttuminen. Siellä on biologiset perheet on aikamoisessa muutoksessa ollut viime vuosien aikana. 10 vuoden aikana on näkynyt esimerkiksi päihteiden käytön muuttuminen aika vahvasti, niin kuin meidän sosiaalityöntekijät tietää. Päihteitä on aina käytetty, mutta ne on tullut uudenlaisia päihteitä. Monisukupolvisuus, kriisisijoitukset on lisääntynyt ja sit ylipäätään odotukset lapsia ja perheitä kohtaan on lisääntynyt. Sosiaalityötä kohtaan odotukset on lisääntynyt, on taloudellisia paineita ja lainsäädännön muutosta, kiirettä ja sijoituksen purkamiseen on ehkä enemmän paineita mitä aikaisemmin, mikä on niinku toisaalta kauhean hyvä asia, mutta sit asettaa omat vaatimukset. Sijaisvanhemmuuden haasteet. Työ on siirtynyt pois kotoa, ei olla enää siellä agraariyhteiskunnassa, ei olla lasten kanssa kotona. Ja on kuntoutuksellisia tavoitteita paljon. Lapset on ehkä enemmän saanut olla ennen semmoisia kuin on, mutta nykyään kiinnitetään huomiota siihen, että he on ikään kuin yhteiskuntakelpoisia. Ja traumaperäisistä häiriöistä ja kiintymyssuhdeongelmista puhutaan enemmän. Biologisten vanhempien kanssa toimiminen on yksi sellainen asia, mikä ehkä enemmän asettaa nykyään vaatimuksia. Ja sitten media on omansa. Että on se sosiaalinen media ja sitten on se valtamedia, jolla on omat käsitykset siitä, mitä sijaisperhetoiminnan pitää olla. Ja mitä se ei saa olla. Mutta sitten voisi kysyä, että onko se itse lapsi muuttunut joksikin. Että lapsi ei välttämättä ole muuttunut miksikään. He on ihan samanlaisia. Heillä on samat kehityshaasteet ja kriisit ja viiveet, mutta yhteiskunta on muuttunut. Se, mikä varmaan niin kuin Familarin valmennuksen kehittämisen taustalla on nimenomaan se, että näitä tämmöisiä kakkostyypin traumoja, eli toistuvia traumoja, on entistä enemmän lapsilla. Ja ihan on tutkimuksellista tietoa siitä, että pysyvissä ihmissuhteissa traumoja voi hoitaa paremmin kuin vaihtuvissa olosuhteissa laitoksissa. Ja tämmöinen väite, että kaikki lapset on hoidettavissa perhehoidossa. Mitä siitä ajattelette? Mutta että
ajatuksena on kuitenkin se, että kun on vahvasti tuettua perhehoitoa, niin se mahdollistaa hyvinkin haastavasti käyttäytyvien lasten hoitamisen perhehoidossa. Nämä on tämmöisiä teoreettisia taustoja, älkää kysykö multa kauhean paljon näistä, mutta se mikä tuli tuossa jo Mielenterveysseuran esityksessä, esimerkiksi systeeminen perheterapia, niin se on myös tässä taustalla, eli perheen systeemien struktuurien muuttuminen ja tukeminen. Sitten on dynaaminen kehityspsykologia, konstruktivistinen oppimisteoria, josta vähän tuossa tulee. Ensimmäisenä ehkä se, että mitään, niin kuin mä sanoin tuossa, että mitään niin kuin uusia maailmaa mullistavia asioita tässä ei ole tehty, vaan ehkä otettu käyttöön sitä moniammatillisuutta. Terapeuttinen viitekehys tarkoittaa sitä, että sijaisperheet valmennetaan terapeuttisessa viitekehyksessä, mutta siellä on vahva sosiaalityöasiantuntemus ja kokemus. No esimerkiksi meillä on, taitaa olla 10 sosiaalityöntekijää perhehoidossa Suomen maalla. Ja sosiaalityöntekijä, perheterapeutti ja vertaisvalmentaja tekee dialogista yhteistyötä sekä siinä koulutusprosessin aikana että siinä tukityön aikana. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että perheterapeutit olisi valtaamassa perhehoitoa. Et mä ajattelenkin enemmän niin, että kysymys on siitä, että meillä on terapeuttinen asenne siihen työhön. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikilla ei tarvitse olla terapeutin koulutusta, mutta pitää olla riittävä määrä sitä asiantuntemusta käytössä. Et toimitaan yhteistyössä. Ja se, mitä Tuula kyselikin, että miten sijaisvanhemmuus vaikuttaa parisuhteeseen ja sijaissisaruuteen ja perheen jaksamiseen, niin tämmöisen terapeuttisen viitekehyksen kautta, kun me tuetaan niitä systeemiä ja struktuureja, niin samalla kun me tuetaan lapsen kehitystä ja hyvinvointia ja sen lapsen ja vanhemman suhdetta, niin me tuetaan samalla sitä koko systeemiä. Eli parisuhdetta, sitä sisaruksia, koko pakettia. Ja tietenkin aina se näkökulma siitä taloudellisista kustannuksista. Eli se, että terapiaa tarvitaan aika usein sijoitetulle lapselle. Mutta meidän ei tarvi aina ulkoistaa sitä terapiaa sinne perheen ulkopuolelle, vaan me voidaan ajatella niin, että me tuetaan vahvasti perhehoitajia, niin se on terapeuttinen suhde. Se kestää 24/7, että se ei ole vain kerran viikossa tapahtuva tunti. Ja mä ainakin uskon siihen, että se vähentää terapian tarvetta, ulkopuolisen terapian tarvetta. Eikä sinänsä, että siinä olisi mitään pahaa lähteä terapiaan. No perhehoidossa on aika vahvasti ollut tämä tämmöinen kiintymysperustainen ajatus ja kiintymyssuhdeteoria, mikä on edelleen hyvä ja käyttökelpoinen. Mutta sitten Familiarissa on lähdetty miettimään vähän sitä, että pitäisikö vähän laajentaa sitä teoreettista näkemystä. Eli lähdettäisiin ottaa vähän osioita erilaisista teoriasuuntauksista. Esimerkiksi dynaaminen kehityspsykologia. Siellä on tämmöinen objektisuhdeteoria. Ja silloin puhutaan näistä lapsen jumiutuneista kehitystehtävistä, jotka huomioidaan aikaisempaa paremmin. Me ei ikään kuin pakoteta lasta kiintymään semmoisessa tilanteessa, missä hän ei siihen kykene, vaan lähdetään ehkä keskittymään vähän toisenlaiseen puoleen siitä lapsen oirehdinnasta. Et mietitään lasta, jolla voi olla esimerkiksi 8-vuotias lapsi tulee sijaishuoltoon, jolla on montakin kehitystehtävää jäänyt jumiin, ja sitten hän tulee sinne, hän saattaa olla hyvin erilainen eri päivinä. Ja sitten mietitään, että miksi tämä lapsi oirehtii näin oudosti, että hän on toisena päivänä vauva ja toisena päivänä hän käyttää valtaa ja yrittää kontrolloida sijaisvanhempia. Ja kyse on siitä, että hänellä on kehitystehtävät kesken, ja hän ei pysty ajatella niin, että hän työstää yhden kehitystehtävän kerrallaan, vaan hän työstää niitä päällekkäin. Ja sitä kautta ehkä sitten pystytään ymmärtämään enemmän sen lapsen toimintaa. Sitten tietenkin nämä kaikki tunteensiirrot ja vastatunteet, mitä pitää työstää arjessa siinä samalla, kun lapsi on siellä sijoituksessa. Niitä ei voi työstää ennalta.
Ja sitten tämä, mikä tietenkin pitäisi ja onkin meille kaikille tietyllä tavalla itsestäänselvyys, että me suhtaudutaan sen lapsen oirehdintaan positiivisesti. Ja me kaikki ajatellaan niin, että joo, että silloin kun lapsi lähtee kiintymään, niin hänen oirehdintansa lisääntyy ja se on ikään kuin positiivinen asia. Mutta kappas vaan siellä arjessa sitten, kun meille tulee vaikka sosiaalityöntekijälle puhelu, että tämä lapsi on aivan mahdoton ja me ei jakseta tämän kanssa. Niin onko se meidän ajatus se, että jipii, lapsi työstää niin kuin rikkimenneitä asioita, vaan kyllä se yleensä kääntyy aika negatiiviseksi se koko ajatus. Mutta että jos me pystyttäisiin ajatella entistä enemmän niin, että nämä keskenjääneet asiat siellä lapsen historiassa ja menneisyydessä, niin ne on semmoinen kehityksen ja kuntoutumisen ehto, että ne tulee esille. Siinä on meille haastetta kyllä todellakin. Sitten ajatellaan valmennusta kokemusperäisenä oppimisena. Eli valmennetaan vaiheittain. Mä kohta kerron vähän, mitä se tarkoittaa, se vaiheittaisuus. Mutta että ajatus on se, että perhehoidon todellisuuden avaaminen ei ole mahdollista ennen sijoitusta. Me ei voida valmentaa johonkin semmoiseen, mistä me ei tiedetä mitään, eikä mitä me ei olla koettu. Ja tulevia ja mahdollisia ongelmia ei voi työstää ennen sijoitusta. Ja tietenkin se, että vaikka me kuinka hyvin valmennettaisiin, me ei voida koskaan tietää, että miten kukakin reagoi siihen tilanteeseen. Biologisen vanhemman reagointi on täysin kysymysmerkki, kuinka hän siinä tilanteessa toimii. Lapsen reagointi, sen sijaisvanhemman oma reagointi, mitä sieltä tulvii mieleen ja minkälaisia omia työstämättömiä traumoja tulee esille, kun me kohdataan traumatisoitunut lapsi. Eli uuden valmennuksen ajatuksena olisi se, että tieto ja käytäntö kävisi vuoropuhelua. Eli se ei poista sitä tarvetta siihen etukäteistietoon ja kouluttamiseen ja valmennukseen. Mutta sitten se voi kiinnittyä kunnolla vasta, kun meillä on kokemusta siitä työstä. Eli silloin syntyy se aito ammatillisuus. Eli tässä vähän, tämä on suoraan nyt otettu Familaarin omasta koulutusprujusta, joka on ilmeisesti tällä hetkellä ehkä valmis. Tämä koostuu tämä koulutus tai valmennus haastatteluvaiheesta ja sitten tämmöistä moduuleista. Ja ne kestää koko sijoituksen ajan ihan sinne sijoituksen päättymiseen ja jälkihuoltoon saakka. Eli missään vaiheessa valmennus ei ikään kuin pääty. Siinä on ihan näitä samoja elementtejä, mitä on ollut aikaisemminkin, eli perhekohtaista työskentelyä, valmennustehtäviä ja ryhmätapaamisia. Ja sitten tuossa on noita tavoitteita. Eli ehkä se, mikä on niin kuin, mikä nykypäivänä on entistä enemmän tärkeää, on toi reflektiivinen työote, koska perhehoitajaltakin vaaditaan aika paljon sitä kykyä tuottaa tietoa sosiaalityöntekijälle ja kirjoittaa ehkä raportteja. Ja toimia semmoisessa moniammatillisessa verkostossa. Et enää ei riitä vaan, että on siellä arjessa lapsen tukena. Ja sitten ehkä tämä trauma on se, mikä nyt niin kuin nostetaan vahvemmin, koska puhutaan terapeuttisesta viitekehyksestä. Ja sitten kouluttajana toimii moniammatillinen tiimi, mistä sanoinkin. Eli sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja, psykoterapeutti, perhehoidon kokemusasiantuntija. Mä oon yrittänyt tiivistää nämä nyt tosi pieneen nämä moduulit. Siellä on lähinnä nyt esimerkinomaisesti noita aiheita, mitä sitten työstetään noiden aikana. Mutta että se, mikä tässä nyt on oleellista, on se, että nämä kolme ensimmäistä moduulia on niitä moduuleita, jotka tapahtuu ennen lapsen sijoittamista. Ja nämä kolme viimeistä on semmoista, mitä tapahtuu sitten, kun lapsi on perheessä. Eli ihan samalla tavalla lähdetään liikenteeseen näistä teorioista, kiintymyssuhteita ja traumoja työstetään ja tavataan perhettä ja mietitään valmiuksia, tehdään omaa valmennussuunnitelmaa jokaiselle perheelle. Toisessa moduulissa sitten lähdetään vähän syventämään niitä asioita, mietitään perhehoitajien ammatillista identiteettiä, tehdään päätös siitä perhehoitajuudesta ja lausuntosoveltuvuudesta. Ja nyt meillä on ajatuksena se, että
tämän kahden moduulin jälkeen lähdetään miettimään sitä, että onko tämä perhe tukiperhe vai sijaisperhe vai kriisiperhe. Ja on mahdollista, että päättää tämän koulutuksen sitten tuohon kolmanteen moduuliin ja todetaan, että heistä ei tällä hetkellä ole pitkäaikaiseksi sijaisperheeksi syystä tai toisesta. He itse ehkä kokee, että tämä ei ole heidän juttunsa, mutta he haluaa jollakin tavalla jäädä lastensuojelun käyttöön. Ja kolmannen moduulin jälkeen tosiaan sitten tehdään lausunto perheen valmiuksista ja haasteista. Mutta sitten alkaa itse työ, näin mä ajattelen. Eli odotetaan ehkä ensin vähän, että lapsen kuheruskuukausi on mennyt ohi ja onko se kuukausi sitten 1 tai 3 tai 5. Ja sitten lähdetään työskentelemään perheen kanssa. Annetaan lapselle sitä tilaa, mitä tuossa tuli ensimmäisessä puheenvuorossa, että lapset toivoo, että he saa rauhassa tutustua perheeseen ja jotenkin asettua sinne. Ja tarkoitus ei ole, että me ollaan siellä heti ensimmäisenä kyselemässä, että mitkä nyt on teidän ongelmat ja haasteita, mihin me saadaan pureutua, vaan annetaan rauhassa tapahtua sen tutustumisen. Ja neljännen moduulin aikana pyritään työskentelemään myös syntymävanhempien kanssa. Aina se ei ole mahdollista, mutta siihen pyritään. Ja tätä työskentelyä toki sitten jatketaan tämän ensimmäisen vuoden ajan niin paljon kuin tarvii, tilanteen mukaan. Et jos ajattelee, että täällä on näissä ensimmäisessä kolmessa on määritelty niin, että jokaisessa vaiheessa on 4-5 tapaamista, noin 10 tuntia työskentelyä. Ja toi ensimmäinen 3 vaihetta käsittää noin 30-40 tuntia työskentelyä. Niin tässä ehkä sitten 4., 5. ja 6. moduuli on enemmän semmoisia, että mietitään lapsen tarpeen ja perheen tarpeen kannalta sitä työskentelymäärää. Perheterapeutilla on iso rooli tässä vaiheessa. Jossakin kohtaa riittää ehkä enemmän tämmöinen konsultoiva rooli. Ja se, että hän tuntee perheen, niin joskus riittää konsultointi. Mutta sitten hän voi työskennellä hyvinkin vahvasti siellä perheessä, jos se tarve sille on. Tuossa 5. moduulissa noin 1 vuoden kuluttua ne haasteet yleensä näkyy viimeistään tuossa kohtaa. Ja meidän tehtävänä on sitten tukitahona niin tuoda esiin sitä, että hän on lapsi ja persoona siellä oirehdintansa alla. Koska tässä kohtaa tulee se väsymys aika usein. Eli panostetaan jaksamiseen. Sitten tosiaan toi sijoituksen päättäminen ja jälkihuolto. Tuossa kosketti toi Eijan ajatus siitä, että et ei tavallaan ole enää roolia siinä kohtaa, kun lapsi on lähtenyt perheestä. Ja mulla on itsellä nyt vähän epäselvää, että mitä se tarkoittaa nyt tässä meidän valmennuksessa, että kuinka paljon sitten ollaan mukana. Mutta tarkoitus on miettiä, että mitä se sijaisvanhemmuus on sen jälkeen, kun lapsi on lähtenyt perheestä, täyttänyt 18, tai kun sijaishuolto on purettu, niin missä roolissa silloin ollaan. Siinä pitäisi olla joku selkeä ajatus siitä, että mitä minä olen tälle lapselle sen jälkeen, kun hän kotiutuu tai lähtee itsenäistymään. Perhehoitajien kriteerit. Mä en tiedä, onko se muuttunut. En osaa sanoa. Varmaan niin kuin aika jollakin tavalla tekee tehtävänsä. Ja Joensuun Antin kanssa, joka on meillä tuolla Etelä-Suomen päässä palvelujohtaja ja itse sijaisperheen isä, ja hänen kanssa vähän mietin näitä, että mitä se voi olla se muutos. Niin hän toi esille nämä 3 asiaa. Eli itse reflektiokyky. Se on semmoinen, mitä entistä enemmän vaaditaan. Se liittyy siihen reflektiivisyyteen ja siihen vaatimukseen tuottaa tietoa, työskennellä verkostoissa. Ja toisaalta se, että pystyy ikään kuin vähän ulkopuolelta tarkastelemaan lapsen hyvinvointia ja lapsen tilannetta, mutta sitten toisaalta syöksymään sinne suhteeseen ja antautumaan sille ehkä omalle haavoittuvuudelleen. Ja se on aikamoinen vaatimus, että sitä molempaa häntäkin tuolla kurkistan, että tiedät varmasti, että näin on. Sitten varmaan se, että niitä tulee nykyään niitä huostaanoton purkamisen hakemuksia aika paljonkin. Ja toki siihen laki velvoittaakin, että sitä asiaa pitää jatkuvasti miettiä. Välillä tuntuu, että ehkä vähän liiankin paljon ja liiankin usein, mutta näin se vaan on. Ja se tarkoittaa sitä, että se tosiaan se suhde sinne biologiseen vanhempaan pitää olla jollakin tavalla olemassa. Joskus sitä suhdetta pitää suojella ja tukea. Ja
ja se tarkoittaa sitä, että sosiaalityöntekijän pitää olla siinä läsnä vahvasti, että ei uuvuta sen biologisen vanhemman reagoinnin alla. Joku kysyi, joku uusi sijaisperhe, että mitä tarkoittaa ammatillinen sijaisperhe? Ja Antin kanssa pohdittiin sitä, että nykyään odotetaan sitä, että pitää olla aika ammatillinen tässä työssä, huolimatta siitä, että ei ole ammatillista koulutusta taustalla. Mutta se, mikä niin kuin lohduttaa, on se, että siinä vaiheessa, kun lapsi tulee perheeseen, niin ei tarvitse olla valmis, vaan se kasvaminen ja ammatillisuus kasvaa vasta sitten siinä kohtaa, kun se käytännön kokemus ja se teoriavuoropuhelu toimii. Ja joku on tukemassa sitä dialogia. Ja niin, mitä tällä sitten ehkä saavutetaan? Lapsi tulee enemmän näkyväksi. Me ollaan enemmän läsnä siellä perheessä silloin, kun se lapsi on jo siellä perheessä. Ja me tuotetaan sitä tietoa lapsen tilanteesta. Huomioidaan yksilöllisiä tarpeita ja reagoidaan niihin nopeammin. Ja hyödynnetään moniammatillista tietoa ja taitoa. Ja sitten tämä ammatillisuus lisääntyy. Suunnitelmallisuus lisääntyy. Ja ennaltaehkäistää uupumista. Ja tutkimuksissa on todettu niin, nyt en tiedä mikä tutkimus tämä oli, tämäkin tuli meidän Antilta, että kysykää häneltä lisää. Mutta hän sanoi, että on tutkittu sitä perhehoitajien uupumusta, ja ne sijoitukset katkea siihen, että olisi käytännön ongelmia, eli lapsi vaikka käyttäytyisi huonosti, vaan kysymys on tunteista, sijaistraumatisoitumisesta ja siitä, että tunteita ei ole saanut käsitellä. Et syy on enemmänkin tämä. Ja tietenkin se, mitä me kaikki toivotaan, on se, että kun lapsiperheeseen menee, niin hän siellä myös pysyy ja siellä voi hyvin. Eli ehkäistään näiden katkeamisten lisääntymistä. Nämä on inhimillisiä ja taloudellisia säästöjä molempia. Kiitos.